paskahousut pelaa pokeria. Mamman pojat likoon laittaa pelkkää paperia. Tilipussin häviää, sen ehkä takas saa. Mut raha ei oo koskaan ollut mulle valuuttaa. Gambling on aika venäläisen ruletiin. Huoneessa on hämärää, mun sydän tykyttää. Kuolema kun korvaan hönkii kuolaa lähettää. Kauttaaltani vapisen ja aistit paukastuu. En eilistä mä oota, huominenkin unohtuu. Gambling, mä elossa oon vihdoinkin. Vastapäätä minua, mies epätoivoinen. Hän aseen ottaa käteen, ohimonsa tähdäten. Katsoo muhun niin kuin vikaa kertaa katsotaan. Sanoo ääni kähisten, alhaalla tavataan. Hei,